Niinpä. Come on.
Niin. Ja missä oli puolustus? Toinen samanlainen tolppamaali. Joo. Siellä kyllä. Kokemusta. Mitä se on? Thank you.
3-1 ainakin, joo. Noniin. Ei oo. Kyllä. Joo. Niin se vissiin on. Me on mennyt sekaasi. Ei olisi saanut kiinni, jos olisi. Ei. En tiedä mitään haavaa. Aivan jotakin useammalla. No niin. Niinpä. Ei sitä tiedä.
kannattaa aina. Mutta tietenkin näissä peleissä niin kaikki on mahdollista. Joo, kun pelannut sen pari peliä aikaisemmin, niin se kauko kuitenkin puolesta kentässä miettii. Ai jaa, joo, joo. Se on siellä roikkuja vaan. Joo. Jokkele kuin kuuma. Tähän aurinko paistaa sinne. Niin no niinpä, kyllä tästä. Tuliko se etätonille syöttää? Joo. Niin. Oli kuitenkin aika hyvin siinä. Joo. Just näin. Just näin. Hyvä, Valtteri, iholle vaan. Siihen vaan. Hyvä. Hyvä. Hienoa. Hyvä, Valtteri. Näin. Varma syötö omille. Niin. Just näin. Alakerra saadaan tärkeä. Taisi mennä. Tuu, Jeppe, pistää! Saa pistää! Mä pistää! Mä
pois, pois. Miten sillä oli kolme miestä vappaana takatolpa? Niin. Kaikki oli. Olis pitänyt olla se pakkikaveri mukaan. Niin. Sepä olisi ollutkin. Samaa tiikä tuohon. Niin.
paljon tullut näitä loukkaantumisia. Joo. Päässä takatolppa oli siellä vappa. Päässä oli se takatolppa vappa. Niin se on.
mitä sanoi sitä puolustuksesta lähtien? Kunnon kärkkär. Joo. Seppiä tervari. 6-4. 10 maalia. Joo. Pojat maali vielä, niin ollaan tasoin. Puolustaa.